Kiekko vaantaa päävalmentajaksi. Atte Mäkinen ryövää kiekon Reinitä. Nyt on Miro Mäkisellä paikka ja tästä tulee sitten tasoitus. Miro Mäkinen iskee tämän kamppailun tasoihin kauden ensimmäisellä maalilla. Se tiedetään. On taitava pelimies. Salminen vastaan Ignatiev ja Salminen laittaa siitä kylmän viileästi kiekon verkkoon ja Tuto voittolaukauskilpailussa 1-0 johtoon. Mäki on Tuton toinen laukoja. 14 ottelua 6+5 TPS kasvatille tällä kaudella, kun Löytymäki tulee ja laittaa sinne samaan paikkaan, mihin Sami Salminenkin maalinsa teki ja Tuto voittolaukauskilpailussa 2-0 johtoon. Miro-Pekka Saarelainen, Kiekko Vantaan seuraava.